Huomenta vaan kaikki ystävät ja vihamiehet. Tässä ollaan aamuteellä. Vihreätä vaniljateetä. Varsin hyvää, kokeilkaa. Se on nyt torstai, toivoa täynnä. Tänä iltana tapahtuu jänniä. Ehkä. Tai eihän sitä koskaan tiedä, mitä milloinkin tapahtuu, mutta ulkona sateilee hissukseen lunta. On vähän lämpöasteita. Yksi oli aamulla. Ja niin kuin normaalia, ei mulla mitään asiaa. Tähän mä nyt keksin teille. En ainakaan nyt aio lauleskella. Eikä nyt runojakaan ole tiedossa. Tässä on mulla joku ne omankin runo. Jos niitä kehtaisi joskus lukea vähän. Ei niissä ole päätä eikä häntää, mutta semmosia hassuhauskoja. Tai ainakin hassuja. Eilen kävin salilla pitkästä aikaa. Oli kyllä älyttömän hienoa, mutta siinä tuli taas taukoa sen verran, että kyllä huomaa, että ei jaksa enää samoilla painoilla tehdä. Että mutta ei se nyt niin väliä, kunhan kai se sinnikkyys ja semmoinen järjestelmällisyys ja pitkäjänteisyys on aika olennaista. Vähän sama kuin näiden videoiden teossakin. Ehkä. Sitä minä tiedän. Ja laihduttamisessa ja kaikessa, että vaikka tulisi takapakkia välillä, niin ei muuta kuin sitkeästi jatkaa vaan. Tauon jälkeen taas sitten. Ensimmäisen karaoke-videon tein. Ei ole ainakaan ollut ei-tykkäjiä. Ilmeisesti se ei häiritse kenenkään elämää hirveästi. Eikä runoissakaan. No, kuka nyt ei Eino Leinosta tykkäisi. Ne, jotka ei tykkää, niin ne ei vaan katso niitä. Mutta mä tykkään hirveästi paljon. Se on yksi suosikkirunoilija, kyllä. Juiseltakin voisi kyllä jotakin lukea, se on kanssa. Mutta silloin, no, sillä on hyviä ja huonoja, niin kuin kaikilla. Ei kaikki voi olla mestariteoksia. Mitäs muuta voisi lukea? Voisi sanoa, että runoilijoita aika paljon. Pitää hakea kirjastosta runokirjoja. Itsellä ei ole jotain koottuja suomalaisia ja sitten on sitä Einoa. Ei muuta. Sanokaahan toiveita, jos on jotain suosikkirunoilijoita tai niin. Karaokea ehkä lisää joskus jossain vaiheessa. Ei vaan kaikista löydä noita instrumentaalijuttuja, että niin.
sininen uni oli nyt ensimmäinen, mikä tuli vastaan. Ja sen nyt vaan huitasin sitten pikaisesti. Ihan vaan laitoin sen nopeasti katsomatta, että en rupea miettimään sen enempää. Eikä säätämään. Se meni nyt niin kuin meni. Muutenkin tuo sensurointi on vähän tylsää. Sen takia mä tykkään Pasi-videoista esim. Siis Viheraho, jos ei joku tiedä. Koska se ei paljon niitä editoi eikä säätele. Että se on ihan oikeeta elämää. Aitoa sellaista. Taas töihin 12. Tässä on aikaa jaaritella joutavia. Vähän aikaa pestä vähän pyykkiä ja joo, en ole mikään radiojuontaja. Ei tule juttua niin paljon. Tehdään semmonen aamujumppa tässä. Nyt pyöritellään. Muistakaa pois. Aamujumppa-aika. No niin. Ensin paita hyvin, sitten pyöritellään olkapäitä. Sitten toiseen suuntaan. Musta kissa ei hyppää tuolta niskaan. Nämä tekee hyvää hartia kipuisille, joita on lisääntyvässä määrin, koska ollaan huonossa asennossa, toljotetaan puhelinta tai tietokonetta. Voi tulla ensin kipeäksi, mutta se on hyvä asia, koska se tarkoittaa, että veri alkaa kiertämään siellä. Nyt laitetaan olkapäät korviin ja rennoksi. Uudestaan ja rennoksi. Sitten voidaan vähän venyttää varovasti. Ja toiseen suuntaan.